48. Sääntö numero 4. Älä aja huonolla autolla. Imatra, Helsinki, 2011. Nöyryyttävän Imatran reissun tekee siedettävämmäksi se, että matka on myös minun ja Bentlin honeymoon. Rakastan tätä kiesiä. Suhteemme on vasta alussa, mutta olen jo totaalisen hullaantunut autoon. Rosiskeikalla pääsin ensimmäistä kertaa kunnolla rullaamaan uuden kiesini kanssa satoja kilometrejä suuntaansa. Irrottelemaan tehoja. Ottamaan tuntumaa. Vain me kaksi. Minä ja Bena. Allani oleva auto on Bentley Continental GT 2005. Näin auton ensimmäisen kerran...